Skimba Girls on hauska elokuva. Se on puhdasverinen komedia, jossa keskiössä on sisaruussuhde ja ystävyyssuhde. Se tapahtuu Saariselällä Lapin maisemissa ja meillä on tosiaan tämmöisiä niin kuin teemoja ystävyydestä. Meillä on yksi päähenkilö on menossa 5. kertaa naimisiin ja isosisko ystävineen päättää niin kuin ikään kuin pysäyttää tilanteen ja ottaa aikalisän tähän yltiöromanttiseen toimintaan. Siitä kehkeytyy kaiken näköistä, sekä niin kuin draamallista, mutta kyllä mä niin kuin sanoisin, että puhdasverinen komedia kaikin puolin ja tehty niin kuin viihdyttämistarkoituksessa. Skimba Girls on elokuva, joka ilman muuta kannattaa käydä katsomassa juuri nyt, kun on pimeää ja räntää sataa, että tästä löytyy sitä iloa ja kipinää tähänkin hetkeen.